Moikka, tässä on nyt Petsipeli. Tämä Petsipeli, sama jutska, tulee LPS Frezolin kanavalle kanssa. Tämä Petsipeli tuo tuolla. No niin, aloitetaanpas pelaaminen. Din, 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 din. Din, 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 din. Ulala. Et ole. Laitan jo tuolla LPS Frezol tuolla. Ja mä teen tätä videoa, niin sori jos LPS Frezolin ääni näkyy. Kuuluu niinku. Niin se ei varmaan teitä katsojia haittaa. Jospa se ei teitä katsojia haittaisi. Joo. Ei varmaan teitä katsojia haittaa. Jee. Kohta mä saan sen. Kohta mä saan sen. Mä katon saanko mä sen. Ulala. Kato. Tulkaa kattoo. LPS Frezol. Kato montako petsiä mä oon ostanut LPS Frezol. Kato. LPS Frezol. Kato. Mitä hitsiä? Oota, mene pois. Mä Mene pois. katsoisin ton pingviinin. Mene pois. Okei. Onko sä oot ostanut sen jaton? Onko sä oot ostanut ne? Sä Ei, mene. mulla on 0 timantteja se sulla. Sullakin. Ihan. Muistaaks mä mitään? Et Ei tiedä. täällä ole yhtään mitään. No käytä tässä kynskaria. Ketsuppia. Kynsäriä ketsuppina. Jee. Kiva. Jee. Kuka ei varmaan saa niitä. Monetkin. Kato, toi saadaan kohta. Enää pitää saada joku tollanen sanonta. Jee, niin voidaan ostaa se. Mulla toi. Onko sulla... Ihmettä, mitä? Karseen nimessä. Eikö mulla? No sori, jos mä kiljuin. Joo, mä tiedän. Toi on ihana tämä. Minä pistän tuon. Jee! Saanko mä nyt tuonne toiselle puolelle? Oh yeah! Ai Saanko? minne toiselle puolelle? Saanko? Ai minne toiselle Mitä puolelle? ne olkkariin? Joo, me vaan. Kunhan menet sinne nopeasti, koska et pilaa minun videoltani. En tiedä, miksi pilaisen? No kun sinä olet pilannut monta minun videotani. En ole pilannut muuta. Haluanhan eipä vaikka tästä pikaisesti. Sulla on tosi hieno hattu tolla. Eikö mulla oikeastaan? No se on oikeasti mun peli. No ei joo. Onhan. Ei joo. Ai mikä ei. No tämä on mun. Ai niin, ja mulla oli siinä toisessa. Eikö? Mulla oli. Jee. No niin, älä puhu enää. En mä oikeesti edes tykkää pelata. Tykkään oikeesti, mutta tää ei oo suosituin peli maailmassa. Eikö sua enää kiinnosta? Ei kiinnosta. Kiinnostaapas. Mua kiinnostaa joka asia. Mitenköhän mua voi vähän peksellä tuha? Tai jos on joku. Joo. Enhän mä ainakaan niillä näin kuvan leikkaa. Enhän mä mitään harkkaa. Nyt me saatiin toi. Katso LPS Frezol. Ei vitsi. Me saatiin se. Mä sain sen. Oho, anteeksi.
Aleksi, älä oo siinä kameraan. No niin, mene pois. Ei me Sinä pilaat koko hienon esityksen. sanoit, että tulee katsomaan. Mutta sä silti pilasit. Mutta sä silti Sä pelasit. pelasit. Sä pelasit. Aha. Mä Kato, me saatiin toi dalmatialainen. Kattokaa, miten ihana dalmatia. Älä kerjuu. meneekö se YouTubeen? Menee. Ai joo, se on jo YouTubessa. Hei hei. Se on jo YouTubessa. Sitten tulee Apple Fredsolinkin. Heippa.